Huomenta. Tässä olisi nyt käytävä taas vähän tuulekaatoja keräilee tuossa noin. Vähän eri suunnassa kuin tuolla palstalla tällä kertaa. Ja samalla minä hakkaan tähän vielä vähän tätä varastopaikkaa lisää. Tähän tulee sen verran puuta kumminkin, että ihan vielä mahtua. Niin tästä aloitetaan. Voi hitto, miten paljon hiekkaa tuolla puutyveellä. Meneeköhän mulla ketju tässä ensimmäisellä puussa? Joo, katsotaanhan meneekö hermo jo tänä aamun tuulekaatojen kanssa sitten, kun viimeksi ei vielä mennyt, mutta siellä näytti olevan ihan isoja runkoja tuolla vissiin, ainakin juurakoista päätelleen. Summa taas tuo nottikamera. Näyttäisi olevan tulossa ihan tosi hieno päivä taas tästäkin. Ollut näitä hyvin hienoja kevätkelejä kyllä tosi paljon. Eilenkin jo rupesi olemaan vähän niinku kuuma iltapäivällä kopissa, että pitää ruveta jo ilmastointia käyttämään täällä näin, ettei on liian kuuma. Tehdään vähän lyhyempi. Siellä on mutka, niin otetaan siitäkin vähän lyhyempi. Tässä on vähän kallellista on, mutta kyllä tähän nyt varmaan pitäisi puukasoja saada viriteltyä. Tämä näyttää jotenkin laho. Ei se ollut kyllä laho. Vähän jotenkin näyttää siltä, että taitaa olla hiekkaa sielläkin, kun oli tuollaista ruskeata tyvelä. Voihan sitä olla, jos tätä on aurailtu tässä näin. Hitto, kun tuo penkka tuossa noin, niin saattaa olla niille kohdalle voi jäädä jopa pitkiä kantoja, kun yleensä nuo penkat on niin kovia, että tuo koura ei uppoa sinne välttämättä. Mutta sille ei nyt oikein minkään mahaa. Sille se vähän tuo ketju nähtävästi on jo tylsynyt. No, se on käytävä sitten vaihtamassa, jos se menee niin tylsäksi. Kokeillaanhan tuosta otetaan pie. Joo, se on jo käytännössä vaihtokama alkaa olla, niin minä käyn kohta vaihtaa, jos minä saan vielä tehtyä nämä muutamaa tästä penkalta olevan puun. Samalla voisi käydä mittaamassa tietysti noita kuusia vähän pituuksia kiinni. Päivän ensimmäiset tuki, niin saattaa olla, että joutuu säätämään. Just ei just katki enää tuo. Se oli vähän kuivunut jo. No, nyt on käytävä vaihtaa tuo ketju ja mittaamassa nuo puut.
perkele, kun on jäätä tänä ketjukiristeen välissä, niin ei meillä ole liikkuvasta tää luista. Siinäkin oli vähän jäätä vetorattain välissä, niin emme yleittää lähteä tuolta vetorattaa välistä tuo ketju pois. Joo, oli pituvet oli ihan kohdallaan kyllä. Pelkää sitä tuolta ottaisi tuon kuusen ja paha ainakin tarpeeksi levetä. Leveitä tässä laittaa sitten vaikka pitkääkin tukkia tuohon noin. Ah, mulla on portatkin vielä alalla. No, joudutaan vähän uottelemaan. Tähän vielä kanssa. Siellä tuon katkenneeseen puhu asti vuosi tehdä. Luulen, että voisi olla aika hyvää. Sittenhän varmaan mahtuu. Kumminkin 3 päivää hakanut aukko, niin tarvii aika iso tilaa kyllä jo. Tuosta tulee tukkikin. Kohta on taas ketjut ylsä, kun tästä on tehty. Ja tästä lähtee. Tästä tätä lähtee jo 3 tukkia. No, johan nyt kettuilemaan alat sinä puu. Tuolta nuo 2 isoa vielä pois. Tähän mennessä ruveta kallistumaan tien. Onko siinä lahoa vai mitä tuo? Eikä onko. Jotta tummentumaan vaan.
Siitä 5 putoo ne. Sitten otettava tuohon mutkakohalle. Sitten vielä pitkä tukki. Ja tuo vielä pois sitten. Tässä olevat terve. Hirmu paljon herkemmin nää tosiaan tälleen aamupakkasella liikkuu nää puut tossa. Iltapäivällä ne aina takertuu tuonne hankeen kiinni kun kaataa, niin jotenkin tuntunut kyllä tosi voimattomalta välillä tää nosturi, mutta ilmeisesti se nyt ei kummikkaan johu siitä, se johtuu siitä kun tuo hanki pistää vaan niin kovasti vastaan sitä puuta kun se tarttuu sinne kiinni. Lyhyempiä sorvia. No niin. Sitten vielä tästä nämä pari kuitua. Tästä puuttuu latvakin tästä puusta. Tähän on kuiva. No jaa. Ihan näytti, kun olisi ollut vihreät oksat vielä latvassa, mutta kuiva mikä kuiva ja se on niin murskana, että siitä ei uskolla sen puoleen tehdä. Mites tää? Onks tää nyt kuiva kanssa? Oh. Syötetään se tonne noin pois tieltä. No niin, nyt me lähdetään tekemään niitä tuulekaatoja ja tässä muuten tiellä jo joku sahalla katkaistu pätkä. Pätkä näyttäis olevan ja on hiekkanen kuin mikä. Saako tästä tehtyä pitkän kuijun? Kun jäi tielle saakeli tuo pöröttämään tuo pää. Sen verran kapea tie, että siinä saattaa käydä äkin niin, että kun lavettimies tulee hakee konetta, niin se tarttuu telakun pää kiinni. Tässä on sitten seuraava. Mikähän täällä taas kolisee saakeli? Hirvetä jytinää ja kilinää pitää. Mukava varmaan ollut aurata, kun nää on ollut täällä tiellä. Noin päin. Saat tästä jonkinlaisen tukikin tehty. Meinaa loppua pituus kesken, mutta just saatiin. Voi vitsi, että on hiekka. Tämä se on kyllä perisestä saakeli näiden kanssa touhuta, kun nää on näin hieks. Taitaa onneksi puota suurimmat hiekat pois. Siitä tulee laho. Taitaa saada vielä toisen laho tehtyä. Tuolla on kallellinen puu tuo. Otetaan.
niin, nyt te on se tuulen kato tehty ja lähdetään ajelemaan sinne sitten. Ne on vähän kauempana ne seuraavat sitten. Tuossa saa metrin päässä vai paljonko tästä nyt olikaan. Tää oli muistaakseni tässä jossa ojapenkalla oli jotain juurakoita pystyssä. Joo, nopeasti se tuo päivä rupeaa valkenemaan. Kello on vähän yli 6 ja alkaa olla semivalosaa niin sanotusti. No ja tänne nyt vähän pitempi matka. Tässä on vähän sen näköisiä mettiä, että kannattaisi melkein ehkä harvennuksia tehdä näihin näin. Tai mie tekisi ainakin, jos omaa mettää olisi. Toisaalta on kyllä niin vanha, että on siinä vaihtoehto, että tekee suoraan aukoksikin. Varmaan rahallisesti saattaa saada silleen, jos silleen enemmän rahaa kuin aukkohinta on. Paljon isompi kuin harvennushinta, niin meni sinne harvennusputki aukkotaksalla sitten. Joo, tässä on tää rytö nyt. Tuolla on joku hemmetin moni juurakko pystyssä tuolla kouran osoittamassa suunnassa. Ja sitten tässä on nähtävästi ihan hemmetin monen ojaakin. Voi vitsi, pääseekö tästä yli? Kyllä kai tästä nyt yli pääsee vielä. Perse voi ottaa jo melkein tiepenkkaa kiinni kyllä. Siitähän niitä ruvetaan kaivamaan taas. Mikäs puu tää on? Koivultahan tuo näyttäis. Oispahan tuosta hyvä. Kiveltähän se löytyi. Siitä yhden tukinkin uskaltaa tehdä. No nyt se jäi tuo oksa tuohon syöttörulla suojaraukon väliin. Joo, se on varmaan loppupäivä siinä, jos se käy käsin ottamassa pois. Eihän iso puu tuolla eessäpäin onkaan tuo, kun tuo on tommonen aarikokone juurakko lähtenyt mukaan. Tässä on kanssa joku koivu pissiin kuppeellaan. Tää kyllä tää lunta on niin paljon, että kun ei saa edes kouraa kiinni tonne, jos se vähän kaivelee. Siitä se lähtee ehkä. Hienosti halakes ainakin. Vaikka laskin tota nosturia alaspäinkin, niin halakes siltikin, mutta ei sitä tukkia tietysti kyllä tullut paksuuden puolestakaan. Tuolta otetaan tuo pystypuu. Thank you.
sitten yritetään päästä näitten luokse, mitkä on täällä on. Ilmeisesti kaksi puuta nurin. Koivuhan se on varmaan nääkin koivujahan nää näyttäis olevat tässä pystypuut kiinni. Missä sinä runkoseni on, olet? Voisitko näyttäytyä siltä hangen alta? Arvomme, olisiko tuossa? Oh. Pie puuha tää. Kuiturunko. Tällä palstalla minä olen näitä tuulekaatujani kaivannut tältä lumeen alta, niin kaiken kaikkiaan varmaan joku 150 mottia tulee pelkästään kaiveltua tältä lumealta, eli useita satoja runkoja, niin voitte kuvitella miten paljon on mennyt aikaa näiden kanssa. Huone tehtäni ajomissa tieltä hyvin kyytiin on. Ei tuu enää siitä. No, tää laitetaan vähän työtunteja näistä näin sitten, niin siitähän se tasoittuu sitten, että saadaan edes niin sanotusti polttoaineen rahat näiden tekemisistä. Paljon muutahan tästä urakoinnista eteen nykyään jäähäkkä, kun maksaa kuskille palaka ja koneen lyhennykset ja polttoaineet maksaa, niin siinähän se varmaan onkin tilit mennyt sitten jo. No, vähän mustaa huumoria tähän nyt, mutta toivotaan, että ei ihan niin huono tilanne kummiskaan ole. Että tosta voisi ehkä vielä uskolta kuijunkin tehdä. Mites tuo oikein pomppas tuo yksi kuitu tuo? Sitten lähdetään ihmettelemään tätä sumaa täältä näin. Tästä voi olla, että joutuu pystystä ottaa vähän puita pois. Tähän tuo leppä jo ihan suosiolla tuosta eestä ja ehkä minun parasta hakata tästä oikealta puolta nämä pienet pois, että minä mahu tästä menemään niin sanotusti. Tuonne puun sivulle niin sanotusti. Tuokin on kallellaan tuossa. Tuota, jos minä rupesin arvioimaan tuota puuta, mikä on juurakko tuolla pystyssä, niin voisin kuvitella, että siellä saattaa olla joku 3.6 esimerkiksi nuriin. Edellisellä koneella oli hankalaa tehdä niin isoja tuulekaatoja, kun siinä oli lyhyt laippa, niin joskus oli niin isoja tuulekaatoja, että ei mennyt millään yltää
yltää laippa läpi tyveiltä puusta, niin joutui melkein jättää sellaisen parin metri kannokin joskus, että sai sen tehtyä. Tai sitten ottaa sieltä kauempaa ensin ja nostaa se kanto pystyyn, jos se vaan nousi. Että pitäisi nyt tästäkin yrittää vielä kuitua. Katkes kyllä sellaista kohdalta, että en tiedä pitua puolesta, ettei oikein. Ei siitä tuu. Ei tosta tule se. Ei pysy kourassa enää. Niin, olin tuossa sanomassa, että tuohon maassa pötköttävää puuhua aika mahoito tehdä motolla vastasahausta, että ei pääse alapuolta sahaamaan niin sanotusti. Tää on kanssa kallellaan. Ihan notkolla on latva tuonne juurakon päälle, niin se otetaan pois siitä. Tuossa on vähän mutkaa. Otetaan vielä vähän lyhyempi. Loput kuituu. Vitsi, niitä on tulla eessäpäinkin noita juurakoita. Tässähän taitaa mennä puoli päivää taas kierrellessä näitäkin. Ei saakelin saakki. Tää on aina tällaista, että mulla on tuohon karttaohjelmaan on laitettu 6 ruksia, että niinku olisi 6 poistettavaa tuulenkaatoa tässä näin. Ja me on varmaan tehnyt 16 tähän mennessä näitä. Näissä ei ole. Sillähän minä näitä tässä aamuhämärässä lähdin tekemään, kun tänään loppuu tuo palsta tuolta tekoalueen luonta, niin jos minä teen ensin sen pois sieltä niin ja sitten rupeen tulee näitä tuulekaatoja tekemään, niin hirveän vaikea minun arvioida sitä niin, että monelta minä tarvii sen siirtomiehen tilata tänne siirtämään. Nyt kun mä teen nää ensin tästä pois ja menen sitten tekemään loppuun, niin mä näen silmällä sitten siellä, että milloin se loppuu se savotta, niin on vähän helpompi arvioida, milloin soittaa siirtomies paikalle. Kato, tossakin on muuten yksi tulekaan. Jää jo yli. Se on kaatunut vähän niinku eri linjaa. Kylläpäs se nyt jäi rumaasti töröön, että joutuukohan tunkin katkaisemaan vielä. Tehdään tuon väliin. Ota ton koivu pois. Mie tein kolohun nähtävästi siihen, niin eiköhän tässä on varaa vähän harvennella. Sen verran tiukkaa mettä. Ton katkaisen nyt tosta noin. Ja sen takia, kun on niin rumaa tuo ja töröyttämässä ja sitten toiseksi, kun se on tuossa pystyssä tolleen, niin kun minä pyöritän koneen kanssa aikani tässä, niin jos sattuu joku juttu, että en huomaakaan, mihin peruuttelee konetta, niin jos minä pakita siihen niin vielä. Nyt näette vähän, että miten hemmetin iso tuo juurakko on. On. Otetaanhan tää ensin ja mistähän minä pääsen tonne juurakon taakse. Tähän minä näe täältä takapuolta ottaa tuosta tapuuta, jos minä pääsen sen vierelle. Ja tässähän tulee vähän ongelmia vielä. Varmaan tehtävää uraa tuosta oikealta puolta tätä juurakkoa.
Tuleeko tästä peräti 5 tukkia? Vähän niin isoja puita kyllä, että kyllähän nämä kannattaa käydä tekemässä tältä pois. Mikäs tää nyt tehdään? Vaikka tuonne väliin. Tosta tehdään urat tuonne sivulle. Kaavoin nyt on vähän vikaa suuntaan, mä en saakkaan enää tuonne oikealle tehtyä. Tässä on vielä vasemmalla puolellakin näitä tuulekaasuja. Mitenhän mie nyt saisin nää järkevästi? Tossa on joku runko ilmeisesti tossa. Jossain tässä. No, ei löydy. Täytyy myös käydä latva etsimässä. Tossa se menee. Se on latvasta katkaistava tää. Kokeillaan, päästäänkö me tähän väliin menemään silleen, että saisi latvasta ton poikki. Sitä ja onnistua. Ja tuo ei varmastikaan liikaha tosta paikalleen. Siellä se jossain on, kun saisi koura kiinni. Se varmaan on siinä. Nyt kähti sen verran, että pitäisi olla melko poikki. Melekosta hakuammuntaa on kyllä. Uusihan siellä on. Lähti sekki irti sieltä. Tuotas pikkasen lohjata tosta, niin otetaan siitä pienpalaa pois. Ja... No. Lyhyempi tukki tuosta. Ja sitten vielä tää tyvipölli tästä pitäisi saada pystyyn. Siitähän se lähti. Melkein kuivunut. Siinä on vähän kuivaa ja tulla alalla. Nyt se näyttää paremmalta. Voisi ehkä tukikin tehdä, jos saadaan tehtyä vaan. Meinaan taas loppua pituus kesken. Just sai 4-metrisen sorvi tehtyä vielä siitä. Semmonen homma, että me on käytävä mittaamassa vielä noita mäntyjäkin pari tossa noin. Ja varmuuden välttämiseksi, että niissäkin on pituudet kohdallaan.
on just tää aamu aina tällaista, että on käytävä joka puulaji kattomassa. No joo, olihan ne ihan hyvät nuo tukki pituudet tossa noin. Sitten ei muuta kuin lähde tähän kaivelemaan tuo iso puu tosta noin. Tästähän mulla oli tarkoitus mennä tästä oikealta puolta, niin tästä otetaan nyt tilaa sitten niin paljon, että päästään menemään. Onkohan tuo niin pehmeä, että siitä pääsee? Ei oo. Ihan on laho, mutta pakko leikata se poikki, että ei jää kone kiinni siihen sitten. Tuo poimukin on vielä tässä eessä, niin se pois kanssa. Tämähän on mukavasti oikein monihaaranenkin. Onpas vähän ahas paikka tehdä. Kohta tuo toinen haara. Tossa on muuten tuossa männyssä on. Siinähän on sieniä kuppessa, niin sekin kannattaa ottaa pois. Se on 99% varmuudella ihan täysin laho paska, tuo varmasti kuolee tässä lähiaikoina. Otetaan sekin pois, kun saadaan tää koivuronttone tästä tehtyä ensi eestä. Tämähän on mennyt moneen pätkään nyt tässä näin. Siellä olisi vielä yksi haara tuolla. On muuten iso kuusi tää, mikä on tässä tää tuulekaat. Otetaan tää mänty tästä pois. Tästä vielä ehkä saattaa latvasta saada jotain tuoretta tavaraakin tehtyä, mutta muuten tää on kyllä ihan lahopaikka.
meinaa ruveta kallistumaan, on niin kallonlaatuinen toiseen suuntaan, mutta nyt lähti. Kattokaahan miten laho se on. Silloin kun on tollasia tatteja kasvaa männykuppesta, niin se on ihan varmasti laho aina. Tästä ei kannata paljon muuta kuin 5-metrisiä kuituja. Varmaan toinenkin melkein 5-metrinen. Otetaan tähän mutkaan asti, jos sattuu. Ei kun no nyt se on jo yli 5 metriä. On se terve tuosta eteenpäin. Sehän sattui sopivasti. Mutkasta saatiin, niin vielä saadaan tukkikin tästä yksi tehtyä. Noin. Tuleeko tästä 2? Ei tee tulla kuin 1. No niin, jokohan me nyt päästään jyryömään tän megasuuren kuusen kanssa. Ainakin isolta se näyttää, mutta onks tää miten iso, kun se on tulla lumeen alla. Eihän tää mikään valtavaa. Kaiken lisäksi taitaa olla kuin. Tuosta otettava tuo. Pierrisu pois eestä, kun se menee sahan väliin. Sanotaanko näin, että tää isommalta tää näytti tuossa lumeen alla, mutta eihän tämä aukko 44 senttiä rinnan läpi korkeudelta, että suhteellisen pieni sanotusti. Vitsi, kun pitää päästä eteenpäinkin ja meidän saa mihinkään mahtumaan näitä puita. Sitten tässä on vielä moneen sentin jääkerros nähtävästi päällä, niin voitte vaan arvella, miten hyvin pituudet sattuu tässä puussa. Minä nyt ajelen ihan tahallaan tätä tässä eessutakasta, lähti sitä jääkerros hemmettiin tästä näin, että saisi jonkinnäköisiä järkeviä tukkimittoja tehtyä. Se taitaa olla ketju jo. Tehdäänpäs sitä 5-2 ihan kylmästi ensimmäisenä ja nyt se tuleekin perässä. Kaavun nyt saakeli sitä pois. No kaatuhan se. Kerrankin oli vähän tuuria. Tehdään pitkä. Siinä ollaan vähän kuivunut, kun ruskeita oksaa ja nytkin minä vähän ajan jäätä pois. Pituusmitta näyttää -2 nyt ja se oli vielä oli 3 senttiä ainakin. 5 senttiä oli mennyt pituus tuossa noin jo eessun takaisin ajellessa. Sitten täältä löytyykään. Tässä yksi puu tässä. Vasemmalla näyttäisi olevan jonkinnäköinen juurakko, niin minä epäilen, että tässä on yksi puu. On siinä. On siinä, kun saatais vaan nousemaan. Tässä oleva koe. Nousisitko ihan ylös sieltä, niin ei tarvitsisi maata myöten. No nousas se, kun vähän ujutettiin sitä. Tuo aika tehokas keino irrottaa näitä puita tuosta hangesta, kun vetää tuolla nosturilla. Samalla kun sitten nyt käyttää syöttöä vähän taaksepäin, niin siihen tulee semmonen rytkäsyefekti tuohon puuhun, niin se piepuu ainakin monesti irtoo silleen. Se on monesti tuo noin
Se kun on jäässä, niin se kestää sitä tasaista vetoa niin ihan tolokuttoman määrä. Se ei vaan irtoa sieltä, niin pitää vähän jotain keksiä. Niin se taas pie pätkä tuosta noin, kun ihan varmaan ratkesko se. Ei se ratkenut nähtävästi, mutta... Tässäkin on tällainen näin, että olisi kyllä melko aukopaikka alkaisi olemaan jo näille puille. Tässä 4-metrinen kuu mutkaa. Toinen 4-metrinen, aika huonon näköinen tukki, mutta tuosta sahaa tukki sitten. Tuo kuusi on kanssa. Kallellaan. Ketju on melko se tylsä jo, mutta ei viittis vaihtaa nyt tässä tuulenkaatujen aikana, jos ei ole pakko. Neljä ysi sorvi tuohon noin ja siitä sahaa tukkaa. Sinne ja kuiju tuonne noin. Sitten pitäisi päästä taas tuonne eteenpäin. Siellä näkyy seuraava iso juurakko eessäpä. Ja on sinne noita kallellisia kuusia kipparikappaletta. Nekin on otettava mäkeä. Tässä on tää kallellaan. Ysi sorvi siitä ja tosta 5-2 sahatukki. Noin ja kyllähän se on semmonen homma, että vaikka tää mänty on pystyssä, mutta minä tarvii tilaa, että minä pääsee tuonne seuraava tuulekaavo luokse, niin en ihmettele sen enempää, vaan otan pystystä sen pois eestä. Tuosta poikaoksan kohdalta laitetaan nyt poikki. Siinä on mutka kiinni. Puotetaan se pois. Ja tuosta 4-3 tukki ja toinen 4-3. Ja sitten taitaa ehkä tulla vielä 3-7 ja tulikin. Ja tuo on nyt sitten kallellaan taas. Lakkakin hyvin kallellaan. Tää seuraava kuusikin on nähtävästi kallellaan, eli siitä myös saadaan tehtyä reikä seuraavalle tuulenkaavolle sitten. Tässä olisi nyt sellaista puuta, mitä olisi mukava hakata kyllä auki. Paljon mukavampi, mitä mulla on kesken tuo mäntypoivikko tuolla. Siellä on niitä tuulenkaatujakin seassa, niin se on kyllä aika tuskasta ollut hakata. Tää on kallellaan, niin tää on hyvä ottaa pois eestä tästä. Näin. Oli nähtävästi haarakin. Onko tuossa joku latva tuossa maassa? On katkenut latva jostain puusta. Sekin joutu silloin pois, jos on katkenut. Mua ei oikein näe tuonne ylös. Jaa, tämähän on kuitattava uusi runko. Paksuus on mennyt jo niin pieni.
tässä näyttäisi tuosta kuusesta olevan lappa. Lahtava poikki, niin otetaan se pois. Oli kyllä tuolta hyvin lahtavasta vähän sen vaan katki, mutta joka tapauksessa todennäköisesti se kuivuu, jos sen jättää kasvamaan. Eikä muuten ollut. Nyt en tiedä sit mistä se on tuo yksi lappa tulla maassa. Loppu. Mitä mä tein vika-arvo? Kun täältä tulee vähän mutkia. Nyt otettava tuosta kuitukin välistä ja sitten tulee vielä 3-7 tukki. Ja nyt päästään tekemään tää seuraava iso kuusi tästä. Tää taitaa olla isompi kuusi kuin tuo edellinen, mikä oli pötköllään tuolla, vaikka on pienempi juurakko. Ja älytökerrosto taas jäätä tässä puun pinnassa. Ellas vähän saa jäätä pois. Tää minun kannattaa kaataa jo tästä etukäteen. Melko sataa varmasti, niin tuo ei latva irto kovin vielä tuolta. Maasta niin joudun menemään kouralla perässä. Tässä ei ole niin paksu puu, että vanhalla kouralla ei ole varmaan ylettänyt edes laippa läpi tuosta kerralla. Mutta tää laho. Ei. Kun siinä on se kanto just tossa. Siitä ensimmäinen 5-2 irti ja ei meinaa jaksaa nostaa sitä puuta tuolta ylös. Tässäkin on kyllä pakko tätä jäätä vähän hieroa. No, joskus käy noinkin. Ehkä minä nyt uskolla tehdä tuki tästä näin. Tehdäänpäs vielä on pika tuosta 5-6. Se ei hieman hakkaa siitä. Ei jaksa edes nostaa ylös tuolta noin hangesta tuo nosturi. Toisaalta nosturi on kyllä niin kaukana, ettei siinä voimaa olekaan noin kaukana. Joten menemme siis perässä. Otellaan kaatuuko tää nyt tää puu tästä. Ei kun juurakko tästä. Ei ainakaan kovin heavy. Nyt. Siitä lähti jo melkein 2 mottia tuosta puusta tavaraa. Siinä onkin tuossa, niin kallellaan tää puu taas, niin otetaan se eestä pois, niin mahtuu. Menee tekee tuon lappan.
Isku tuonne sorvi ja toinen. Sitten pitkä sahatukki ja nyt olisi saatava. Tuo kuoritaan tuo piekkuusi tuosta. Joutaa pois. Eipä ole tällaisella kuitukuusilla paljon rahallista arvoa ainakaan täällä. Täällä metässä ei sitä tukkia kasva ikinä. Nyt päästään sitten hieromaan taas tätä näin. Ehkä minun kannattaa jättää kone kokonaan tästä tänne sivulle ensin ja sitten vasta ottaa kouraa tää. No niin, nyt me päästään menemään. Vähän ahtaammakuinen ottaa tuosta tuo. Siitä 4-9 sorvia. Oi vitsi, täällä on paljon näitä. Ei saakeli, tuolla eessäpäin on vielä. Vielä näyttää tää samanlainen rytö ainakin tuolla eessäpäin. Se katkes nähtävästi lahko. Se on niin jäässä tulla maassa, että... Vähän pitempi vielä. 5-6 sorvi siitä ja... Pakitellaan takaisin ja otetaan tää yksi kallellaan oleva tuosta ennen kuin lähdetään tuonne eteenpäin seikkailemaan. Tää tekis mieli tehdä vastasahaukset tätä. Niin sanotusti halake sen takia, että tuo puupaino on tuolla kallellaan olevalla puolella jo valmiiksi. Jaha, se on. No, sen teko ei onnistu tästä välistä. Se on vaan mukauduttava tilanteeseen ja käyn vähän tekemässä se täältä puolta, niin saadaan vettyä se alas. Kutonen sorvi siitä. 4-9 tästä. Siinä on aika jyrkkä mutka, niin tehdään siitä yksi kuitukin. Tosta voisi tehdä yhden huonon 4-metrisen sorvi, siinäkin on mutkaa vähän sen liikaa, ehkä jo melkein, mutta toivotaan, että kelepuu. Joo, te olette nyt katsonut tunnin tätä turaamista tässä näin, niin ihan lopetan nyt tän tuulen katon video tähän näin. Tässä menee vielä monta tuntia ennen kuin minä saatan palaamiksi. Ei muuta kuin morjesta.